Missi-viikonlopun erikoisjaksoissa tutustutaan 10 missifinalistiin ja seurataan heidän matkaansa kohti jännittävää Miss Suomi 2015 -finaalia. Tässä jaksossa seurataan, kuinka upea missikymmenikkö valittiin jännittävissä casting- ja semifinaalitilaisuuksissa. Missifinalistit pääsevät Satu Tuomiston oppiin, jossa nuorille naisille opetetaan parhaat poseerausvinkit. Oikeaoppisen kävelyn salat kaunottaret oppivat hauskassa korkkarikävelykoulussa. Entisaikojen upeat Miss Suomet Pirkko Mannola, Anne Pohtamo ja Tuula Porttiin muistelevat puolestaan omia missivuosiaan. Lukuisten saapuneiden ennakkohakemusten joukosta Miss Suomi Casting-tilaisuuteen kutsuttiin lähes 50 Suomen kauneinta nuorta naista. Heistä noin puolet valittiin semifinaalikarsintoihin. Moikka! Yksi casting-vaiheen tuomareista oli vuoden 2014 Miss Suomi Bea Toivonen. Kun tänne casting-tuomaristoon tulin, niin oli vähän ristiriitaiset tunnelmat, koska muistan hyvin vuosi sitten, kun itse olin tuolla toisella puolella, jännitin ihan hirveästi. Eli mä oon Iina Immonen, oon 23 vuotta ja Pohjois-Karjalasta Kiteeltä kotoisin. Castingissa pärjää tyttö, joka on itsevarma esiintyjä. Minun ainakin henkilökohtaisesti tehoo paremmin se, että on vähän semmoinen luonnonlapsimeininki, ettei ole niin harjoiteltu se puhe. Mä haluan pärjätä Miss Suomena, mutta mä haluan myöskin päästä tekemään töitä niin kuin ulkomailla. Ja myöskin sitten niin kuin mä näen, että mä pystyisin luomaan sen liittyen uramiesta Miss Suomen niin kuin jälkeen. Mitä nykyajan missit, mitä ne haluaa, miksi ne lähtee missikilpailuun? Mikä se on se niin kun, meillä ei ollut kai mitään ajatusta, mitä meistä tulee sen jälkeen. Jos se tekee susta vain julkiksen, niin sehän ei ole mikään ammatti, se on vaan tullut niin kun viime aikoina. Mulla on semmoinen halu vaikuttaa, että ehkä se on se suurin. Mä haluaisin ehkä sen, että nuoret ei joutuisi kokemaan sitä samaa, mitä mä oon kokenut yläasteella. Eli koulukiusaaminen on mulle semmoinen tosi tärkeä asia. Kyllä se lähinnä oli, että saisi töitä, mallin töitä, mutta sekään ei ollut oikeastaan se syy, että pitäisi päästä julkisuuteen, vai se, että saisi tienestiä siitä. Monilla muillakin oli se sama ajatus kuin mulla, että olisi kiva voida rahoittaa sitten niitä opiskeluja niillä tienesteillä, koska mallin työ kuitenkaan niin se ei vaadi siis kokonaisvaltaista sidonnaisuutta johonkin työpaikkaan, vaan sä teet niitä freelancer-omaisesti, niin se sopii oikeastaan hirveän hyvin jollekin opiskelijalle. Kuka on sun lempimissi? Lotta Hintsa. Ja tänä vuonna taso on ollut mun mielestä hyvä. Siellä on joitain tyttöjä, mitkä on pistänyt niin kuin mieleen. Osa mun omistakin tutuista, ketä tuolla on, niin tiedän, että olisi tosi hyviä tähän samaan paikkaan, missä itse olen tällä hetkellä. Mutta saa nähdä sitten, että ketkä sinne sitten yltää. Upea Pirkko Mannola kruunattiin Miss Suomeksi vuonna 1958. Miss Suomi-tittelin ansiosta hänestä tuli muun muassa sekä kuuluisa laulaja että näyttelijä. Tätä, mitä mä esimerkiksi olen saavuttanut, ei varmaan nykyaikana enää. Tämä on semmoinen tuhkimotarina tavallaan. Sä et pääse enää levylaulajaksi missinä, sä et pääse enää filmiin missinä. Kaikilla on koulut, on teatterikoulut, mutta kauneuden kautta, jos sä sanoit, että mä laulan, niin kuin minä sanoin, mitä harrastat, mä laulan ja mä pääsin levyllä. Jos nämä sanoo, että mä laulan, tuskin niitä on heti kukaan levyttämässä. Se, että ne monet sanoo, että Suomi-kuvaa tuoda niin kuin juuri, että kansainvälisessä kilpailussa sä tuot sitä Suomi-kuvaa. Jos ne vois tehdä sitä koko ajan, niin kuin usein nämä Miss Universum-kilpailijat tekee jotakin, ainakin sanovat tekevänsä jotain hyvän tekeväisyyttä ja jotain maailman hyväksi. Niin en tiedä, voisiko Suomessakin kehittää niin kuin näin, että missi olisi semmoinen hyvän tahdon lähettiläs, jolla olisi niin kuin joku UNICEFin hyvän tahdon lähettiläs. Huomenta.
Mikä sun nimi olika? Victoria. Moi. Moi. Casting-vaiheesta oli kulunut kuukausi ja jatkoon päässeet kilpailijat ilmoittautuivat semifinaaleihin jännittyneen iloisissa tunnelmissa. Pukuhuone on tällä kertaa tuolla suunnassa. Niin jokaisella semifinaaliin saapuvalla kaunottarella oli toiveessaan finaalipaikka ja mukanaan matkalaukku. Jos finaalipaikka osuisi omalle kohdalle, kuukauden mittainen missikiertue alkaisi saman tien. Semifinaali on tietysti se jännittävin päivä. Sinne saapuu noin 25 semifinaalistia ja tuomaroinnin kautta sieltä sitten pääsee 10 finaalistia Miss Suomi-finaalikiertueelle, joka johtaa sitten Miss Suomeksi. Mä oon menossa tuonne tuomariston eteen parhaillaan. Vähän vatsan pohjassa tuntuu. Hyvin se tulee menee. Mä luulen, että toi on niin nopea, että ehtii kertoa ihan perusasiat, nimi, ikä, asuinpaikka, sit ehkä opiskelupaikka tai työpaikka, että ja sit koittaa samalla vähän tuoda niin kuin luonnetta esillä. Moikka! Mä oon Lindeni-Kristiina ja mä haluan olla seuraava Miss Suomi. No tuntui siltä, että jalat oli ihan makaronia, että vähän niinku seikkasi silleen ja sitten tuomareittikin edessäni jatko vaan, mut sit kun sai aukastua suun, niin sit tuntui siltä, että ei vitsi, että kyllä tää... Kyllä mä pysynkin pystyssä. Kiitos. Kyllä siinä täytyy olla se kokonaisuus, myöskin se hyvä ulosanti ja sosiaalinen vahvuus sitä luokkaa, että missä sitten pärjää niissä tehtävissä, jotka hänelle sen vuoden aikana tulee. Ja tietysti pärjää myöskin siellä kansainvälisissä kisoissa, että hän uskaltaa tuoda rohkeasti itseään esiin. Kun ei puhuta mallimaailmasta, vaan missimaailmasta, niin kiinnittää huomiota myös siihen luonteeseen. Kyllä se, että jos on se valoisa ja iloinen luonne, niin kyllähän se näkyy sitten päälle päin kauneutena. Tosiaan 2 vuotta sitten hain aikaisemmin, niin en olisi ollut silloin vielä valmis. Mutta nyt on ihan selkeästi enemmän itsevarmuutta. Eli olin 2 vuotta sitten 2013 Miss Suomi-finalisti numerolla 10. Ja nyt hain sitten uudelleen. Äsken kun oottelin tuohon tuomaristolle pääsyä, niin jännitti kyllä yllättävän paljon, että tuli ne kaikki vanhat muistot sieltä 2 vuoden takaa mieleen. Jännitti kyllä ihan äärettömän paljon. Terve. Tuomaronin jälkeen jäi vähän haikea olo siinä mielessä, että mä en ihan kaikkea päässyt itsestäni kertomaan. Ja jäi vähän semmoinen olo, että mä en antanut tarpeeksi itsestäni. Mutta nyt kun oltiin ryhmässä esiintymässä, niin sit jäi kyllä tosi hyvä fiilis. Edelleenkin jännittää, koska eihän tämä tähän vielä loppunut. Että nyt odotellaan vaan tuomiota. No kyllä mä mun mielestä oon antanut kaikkeni, että hyvät fiilikset, että nyt vaan odotellaan tuloksia. Semifinaalin taso oli mielestäni huikean hyvä. Huikean hyvä, että ei ole kuulkaa helppo tehtävä. Jännitys tiivistyi osallistujien joukossa. Enin osa tuntui olevan vaaleita, niin silti nämä tummat kaunottaret nyt ehkä teki hieman suuremman vaikutuksen, näin ainakin ensinäkemältä. Sanotaanko, että kyllähän siellä erottuu, että vaikka mä oon aina henkilökohtaisesti tykännyt enemmän blondeista, niin nyt siellä oli pari tummaa, jotka oli hyvin edukseen ja jännä nähdä, miten tässä käy. Hei kaikille! Hei. Moi. Luettelen nyt 16 jatkoon päässyttä. Numero 12, Lindeen-Kristiina. Numero 15, Miller Karola. Numero 21, Virranta Tiina. Yeah. Numero 3, Hyvärinen Inka. Numero 5, Jauhiainen Sara. Tuomaristo oli tehnyt päätöksensä ja 16 kilpailijaa pääsi jatkoon. Ja numero 23, Ylipietilä Heidi. Eli kiitos kaikille ja te 16, ketkä pääsitte jatkoon, onneksi olkoon. Ja voitte ruveta valmistautumaan kohti semifinaalin toista karsintaa. Onnea kaikille! Pudonneiden pettymys oli käsin kosketeltavissa, kun he joutuivat hautaamaan haaveensa tämän vuoden Miss Suomi-kisan voitosta. No, mulla on nyt semmoinen olo, että pettymys on kyllä tosi suuri, koska en odottanut tippuvani vielä tässä vaiheessa. Opin tosi paljon itsestäni ja sain tosi paljon itsevarmuutta ja sellaista esiintymiskokemusta. Paljon uusia kokemuksia sain. Mutta nyt vaan sitten leuka pystyyn ja jatkoon sitten vaan ensi vuonna sitten.
No ihan ensimmäisenä aion varmasti avata karkkipussiin, mutta sitten takaisin kotiin ja valmistautumaan huomiseen koulupäivään. Hei kaikki. Hei. Nyt on sitten se jännin tilaisuus. Semifinaalikarsinnan toisen osan tuomaristossa olivat mukana myös tämän vuoden viralliset finaalituomarit Tuula Portin, Leena Sarvi, Kurre Westerlund, Harri Moisio ja Thomas Kingelin. Mutta mä oon aika vakuuttunut siitä, että kyllä sä aistit toisesta ihmisestä, kun sun vieressä toinen tuomari ikään kuin ryhdistäytyy ja reagoi siihen, mitä hän näkee. Niin mä luulen, että aika samoilla vesillä tullaan kuitenkin olemaan. Jatkoon päässeet 16 finalistia kävivät vielä esittäytymässä finaalituomaristolle. Jatkossa mä ajattelen tehdä parhaani ja käytän omaa luonnettani hyväksi, koska se on tosi rehellinen ja omistaudun sille asialle, mitä teen. Hello, my name is Hannah and I am 22 years old girl from Kotka City. Tässä laitetaan se oma ulkonäkö ja ulkoinen olemus sillä tavalla niin kuin kokonaan peliin. Että kyllä mä niin kuin ajattelin noita tyttöjä tänään tuossa pienissä bikineissä, että ei olisi musta enää siihen menijäksi, että se on kova paikka olla monen silmäparin edessä arvioitavana. Tytöt, jotka tähän lähtee, niin tietää sen ja he on siihen niin kuin valmistautunut, he on siihen valmiita, että sikäli se on heille, he lähtee siihen vapaaehtoisesti. Mikä saa tulee niin takaisin vielä 2 vuotta? Mä totta kai nautin viime kerralla siitä kokemuksista. Mä oon myös tehnyt tämmöisen oikeustieteen notaarin perinteisen. Tämän vuoden taso on taas ollut kyllä tosi hyvä. Että kyllä sen huomaa, niin kuin, mitä enemmän tätä tekee, niin tytöt rupeaa panostamaan tähän kilpailuun, mikä tietenkin on tosi hyvä. Mikä oli kiva huomata, niin oli paljon sellaisia, joilla ei ollut mitään niin kuin missikisakokemusta tai mallikokemusta, eli uudetkin uskaltautuu tähän kisaan niin sanotusta pystymetestä tulleet, ja se on mun mielestä tosi hienoa, että ne uskoo, että täällä koulitaan heistä missi. Mut on kyllä omaa tukkaa, tosi paksu ja vähän sellainen karheekin ehkä liian. Niin, että mä sain mieltävän määrin ihailia postia, miten tullaan missiksi ja miten missi on nuorten tyttöjen ihanne ja, se on niin kun, ja sun pitää tavallaan täyttää niitä ihanteita myöskin. Sun pitää olla esimerkki nuorille tytöille. Et se on mun mielestä yksi niin kun misseyden tarkoitus myöskin. Tämä edustaa sellaista hämmentävää perinnettä, instituutiota, joka jatkuu vuodesta toiseen, vaikka kilpailuhan on loppujen lopuksi äärimmäisen yksinkertainen, se tekee siitä juurikin hyvän. Tuomarit olivat entistä vaikeamman paikan edessä, sillä heidän tuli päättää, ketkä 12 valitaan missifinalisteiksi. Anne Pohtamo kruunattiin Miss Suomeksi vuonna 1975 ja hänestä tuli Suomen toinen Miss Universum kautta aikojen. Annen mukaan missin tulee olla henkisesti kypsä, jotta pärjää. Kyllä siinä vahvuutta monella tavalla tarvitaan ja semmoista varhaista kypsymistä ja aikuistumista. Et oikeastaan kun mäkin olin 19 ja aika monet on alle 20-vuotiaita, kun he menee kilpailuihin, niin kyllä sitä melkoisen pikkutyttöjä vielä ollaan monella tavalla. Ja sitten kun ne vaatimukset ja velvollisuudet onkin siitä huomattavasti enemmän niin kuin aikuiselle kohdennettuja ikään kuin, niin siinä on pienoinen ristiriita. Et se vaatii kyllä aika pikaista kasvua ja aikuistumista. Hei. Moi. Pitkä päivä ja jännittävä päivä ollut. Nyt on sitten tämä tosi jännä vaihe. Eli seuraavaksi tuomariston valinta 12, joista 10 on tietenkin finalistia ja 2 sitten varamissia. Luettelen taas satunnaisessa järjestyksessä. Ensimmäinen mukaan päässyt 17, Pesonen Karita. 6, Jokinen Rita. 3, Hyvärinen Inka. 11, Landeen Monika.
15, Miller Karula. 19, Ryyti Rosa-Maria. 5, Jauhiainen Sara. 1, Ahlberg Saara. 9, Korhonen Anna. 12, Lindén Kristiina. 23, Ylipietilä Heidi. Ja sitten 4, Immonen Iina. Onneksi olkoon. Ja kiitos teille, ketkä ette päässeet. Finaalituomaristot sit valitsee sieltä ne 2 varamissia, eli tsemppiä kovasti ja tehkää vaikutus. Tunnelma nuorten naisten kesken oli ristiriitainen, kun osa heistä joutui lähtemään kohti kotia matkalaukkujensa kanssa ja samaan aikaan jatkoon päässeet iloitsivat omasta onnestaan. Totta kai tässä on nyt vähän pettynyt, että niinku 2 hyvää Hannaa meni nyt niin täysin ohi niin kilpailun. Että varmasti olisi ollut hyvät Suomen edustajat tässä. Ja olisi ollut paljon niinku oikeasti näytettävää vielä. Ja niinku, joo. Pettynyt tähän valintaan, mutta tällä kertaa näin ja sitten ehkä ensi vuonna uudestaan. Niin. No, pitää suunnata eteenpäin ja miettiä uusia tavoitteita elämään. Et mulla on kuitenkin sitten opiskelut, mitä aion nyt jatkaa ja sitten vaan uusia tuulia elämään. Että. Tuula Porttiin pohtii vuosien jälkeen, millainen missi hän oli. No, mä olin hyvä missi varmaan sen takia, että mä olin tosi tunnollinen ja ahkera. Ja sillä tavalla niin kun tein tunnollisesti sen, mitä piti tehdä. Ja olin ajoissa paikalla ja olin niin kun siinä mielessä hyvä työntekijä. Että kyllä niin kun sillä tavalla varmasti hoidin sen missivuoden velvoitteet ihan kunnialla. Et siitä voin olla ihan tyytyväinen. Seuraavan päivän aamu koitti ja osallistujat olivat jännittäneet koko yön. Ennen kuin finalistit esiteltiin medialle, heille kerrottiin, ketkä 2 oli valittu varamisseiksi. No niin. Hei kaikki. Hei. Nyt on sitten se aika, että varamissit ilmoitetaan. Ja varamissihan tarkoittaa sitä, että te 2 olette sitoutunut, ketkä siihen sitten ikinä jääkin, tulemaan tilalle, mikäli käy sellainen tilanne, että esimerkiksi loukkaantuu, katkee vaikka jalka eikä voi jatkaa kisaa, ellei sitten mene paketissa, niin sieltä on niin kuin valmiina tulemaan sitten siihen kisaan mukaan tilalle. Eli luettelen nyt sitten 10, ketkä on kisassa mukana. Ahlberg Saara, Ylipietilä Heidi, Hyvärinen Inka, Ryyti Rosa-Maria, Immonen Iina, Pesonen Karita, Jokinen Rita, Korhonen Anna, Landén Monika, Miller Karola. Saa iloita. Varalle jää Jauhiainen Sara ja Lindén Kristiina. Kiitos teille tosi paljon tähän asti. Joo, siis totta kai on pettynyt, mutta uudet haasteet odottaa ja ei siinä mitään. Tuntui täällä asti kaikkia perhosia oli niin paljon vatsassa, että jotenkin tuli semmoinen ihan täyspysähtyminen kyllä. Kyllä olisi harmittanut aivan älyttömän paljon, jos ei olisi päässyt, että olisi jäänyt varamissiksi. Että itsellään pyörii ihan tosi jännittyneet ajatukset päässä. Olen antanut kaikkeni ja se ei tällä kertaa riittänyt, mutta lähden kyllä tosi hyvillä mielillä kotiin. Siellä ottaa mies kotona. Nyt me olemme arponeet numerot. Upealla B:llä on tässä teidän numerot ja nimet. On semmoinen menevä nainen ja tosi itsenäinen, niin kyllä mä tekemistä keksin ja kehityn sitten vaan paremmaksi ensi vuotta varten. Tämä oli viimeinen kerta, kun hain Miss Suomen kilpailun, että meillä on häät tulossa nyt kesällä. Ja ollaan menossa naimisiin mun miehen kanssa, että uudet tuulet puhaltaa. Tsemppii. On tullut hyviä kaveriporukoita täällä. Niin sitten kun sieltä kaveriporukasta tippuu joku, niin se tuntuu aina siltä, että voinko mä iloita nyt, kun joku muu tippuu. Ja mulla tosiaan lähti huonekaveri, mutta mun huonekaveri Sara jätti mulle ihanan viestin sinne, että hoida homma kotiin. Ja se toi semmoista lisää tsemppifiilistä vielä. Ja tervetuloa seuraamaan Miss Suomi 2015
finalistien esittelytilaisuutta. Numerolla 1 kilpailee Rosa-Maria Ryyti. FinArtist Oy:n hallituksen puheenjohtaja Eino Makunen on luotsannut Miss Suomi-kilpailuja jo vuodesta 1962, eikä häntä syyttä kutsuta missikeisariksi. Makunen on tyytyväinen tuomariston valitsemiin finalisteihin. Tytöthän ovat hyvin kielitaitoisia tänä päivänä verrattuna silloin alkuaikoihin. Ja silloin mä pelkäsin sitä, kun tytöt lähti ulkomaisiin kilpailuun, että nyt eksyy veräjillä jo yksinomaan. Ja numerolla 4, Inka Hyvärinen. Aika paljon pyrkii nykyään abiturientteja tällaisia ja se on joskus hyvin vaikea ottaa heitä mukaan, koska meillä on ollut tiettyjä vaikeuksia abien kanssa aikaisemmina vuosina. Mä olen joutunut esimerkiksi viemään tytön tuolla kiertueella koululla ja sitten ove menee just kiinni, kun alkaa kirjoitukset. Ja silloin mä päätin, että nyt jätetään abit kyllä vähän pois, mutta meillä on joskus erittäin hyviä ehdokkaita, niin se on sääli jättää heitä pois. Numerolla 8, Karita Pesonen. Taso on parantunut, on opiskeltu enemmän ja on treenattu kroppaa ja kyllä ne muuttuneet on vuosien mittaan. Ne tietää tarkkaan, missä mennään. Mehän lähetämme etukäteen heille sopimusluonnokset. Heidän perheen voi tutustua tähän paperiin ja he itse lukee sen. Ja nytkin castingin jälkeen lähetettiin kaikki paperit. Heillä on ollut 3 viikkoa aikaa perehtyä, mihin leikkiin he ryhtyvät. Ja he ovat siis valmiita tulemaan tähän kilpailuun. Tässä he ovat. Olkaa hyvä, Miss Suomi 2015 finalisti. Se, mitä te olette kameran edessä, ei ole vaan sitä, että otatte niinku poseerauksia toiset, vaan se elää koko ajan. Tämä on muistaakseni otettu Fuerteventuralla, johon meidät 10 finalistia sitten lähetettiin tai jonne matkustettiin tavallaan vähän, voiko sanoa, kouluttautumaan siihen missifinaaliin ja niihin kilpailuihin, ja mikä olikin todella tarpeellinen, koska kun miettii, niin eihän mulla ollut mitään kokemusta, ei kuvauksista eikä mallina olosta, että tämä kaikki oli tosi tarpeen, mitä siellä sitten opittiin. Ja kyllä mä muistan, kun tämä Apulehden kuva ilmestyi, niin mä hetken kyllä katsoin tätä kuvaa ja mietin, että olenko se tosiaan minä. Että mun oli ensin vaikea tunnistaa tästä itseäni. Tämä on kieltämättä, tämä on valtavan hieno kuva, että hyvin onnistunut. Seuraavaksi finalistit aloittavat kuukauden mittaisen missikiertueen. Tämän päivän koulutus. Vieraana on upea Satu Tuomisto ja koulutus koskee tietenkin poseerausta. Jännittääkö teitä? No vähän kyllä, joo. Tietenkin, ihana. Entäs muut? No joo, no mullahan ei hirveästi kokemusta ole, että oikeastaan se kokemus, mikä on, niin on nyt täältä kisan ajalta. Yksi hyvä keino, millä sitä jännitystä saa laukastua, on se, että sä unohdat, että sä oot kuvaustilanteessa. Ja ylipäätään, jotta se kuvaus on rento, haetaan semmoista niin kuin tietynlaista fiilistä, niin se kuvaustilanne pitää, kamerat, myöskin kuvaaja, niin kaikki siinä ympärillä pitää unohtaa. Mä oon tehnyt paljon mallintöitä Singaporessa asuessa. Mä oon aiemmin osallistunut tuohon Miss Helsinki-kilpailuun, niin sitä kautta on tullut jonkun verran kokemusta. Mä oon tehnyt mallintöitä ihan 15-vuotiaasta asti, että kuvauksia on ollut aika paljon, niin sit sitä kautta tullut semmoista tietynlaista varmuutta sitten siihen. Jos otetaan vaikka bikinikuvia, niin mietitään mielessä itsemme jonnekin ihan muualla. Vaikka sinne Taimaaseen palmojen alle, aurinkotuoliin, fiilisteleen kavereiden kanssa. Että se kuvaustilanne on rento ja sä pystyt hakemaan itsestä sellaisen oikean fiiliksen. Tavallaan että se, miten te olette kamera edessä, ei ole vaan sitä, että
otatte niinku poseerauksia toisen, vaan se elää koko ajan. Lähdetään vähän katsoa, että miten me päästä salkkuun. Siis kuvitellaan olevamme. Pitäisikö me olla vähän lämpimämmässä? Olisiko Taimaa hyvä? Taimaa hyvä. Kuvitellaan, että sä oot siellä palmun alla. On tosi kuuma päivä ja sulla on upeat bikinit päällä ja sä näytät ihan mielettömän upealta. Enemmän fiilistä. Nyt sä mun mielestä tiedostat liikaa, että unohda kamera. Täällä. Kato jonnekin muualle. Kato poispäin. Mieti, että hei, mä katon nyt sitä rantaviivaa sieltä ja ai että. Rosa-Maria oli alkuun vähän hukassa, mutta yllättävän nopeasti, kuitenkin meilläkin oli niin lyhyt aika tossa, niin se alkoi niin kuin löytämään edes niin kuin sinne päin niitä juttuja. Siinä varmasti vaikuttaa se, että ei ole niin paljon kokemusta, mutta myös se, että oli niin kuin joukon ensimmäinen niin. Ei pystynyt oppimaan muilta. Nyt menee tosi missimäiseksi poosiksi. Me voitaisiin vähän enemmän kuvitella. Onko sä vannalla näin? Ehkä onkin se patsa. Ui, siisti. Hieno, wow. Tosi makeasti, hyvin menee kädet. Voit vähän hidastaakin ehkä. Sä kuulet aina, kun naksahtaa, niin se on tavallaan se huipentuma siinä. Ja sit kun se on tullut, sit sä pystyt muokkaa sitä pikkasen. Siinä oli niin kuumottava tilanne, että siinä oli kaikki kuvausryhmät ja kaikki ympärillä ja kaikki missimikokelaat katsoa vieressä, että yleensä meidät kuvataan niin yksitellen. Ole hyvä. Show me what you got. Periaatteessa hidasta tanssia, koko ajan meet eteenpäin. Mun mielestä osalle tulee tosi luonnostaan poseeraaminen. Joillekin se tulee vähän vaikeammin, mutta voi sen opetellakin. Ui, hyvä. Vähän leuka alemmas vielä. Kyllä siinä on varmaan niin kuin puolet ja puolet oppimisella ja sit siitä, että tämmöisillä synnynnäisillä kyvyillä. Vähän rentoutta sieltä. Koko naama. Hyvä poseeraaja osaa iläytyä. On tilanne mikä tahansa. Ja vaikeitahan siinä on nimenomaan se rentous. Se on oikeastaan, se on vaan pakko löytää jostakin. Ja se löytyy harjoittelemalla. Otetaan vähän pakavampaa. Ei saisi naurasta, kun olet tipahti niin, niin vakavaksi, että teinkö mä tämän väärin? Monika heittäytyi mun mielestä hienosti. Mä rakastuin tuohon sun nauron pilpittämään niin kuin tommoseen räjähdykseen, mikä siinä tapahtui. Ja se oli mun mielestä tämän kuvauksen paras hetki. Mä haluaisin, että sä yrittäisit löytää itsestäsi sen. Joo. Siis aina mä nyt. Nyt! Okay. Nyt! Näkimme niin suurin piirtein käsiäidin kädessä missikilpailu, että me oltiin niinku hyvin, hyvin niin kuin tietämättömiä mistä ja naiveja. Ja minusta sanottiin, kun musta tuli missi, niin Hufvudstadsbladet sanoi, että pyöreäposkinen tytön tyllerö voitti Miss Suomi-kilpailut. Mä oon aina ottanut semmoisen ajatuksen, että mulla on niin kuin suurin piirtein joku 10 eri kohdepisteitä, mitkä mä käyn läpi. Että mä saatan niin kuin katsoa tonne. Iinalla oli ihan mielettömät silmät. Et mun mielestä se katse kertoi siitä tunnetilasta, mitä me haettiin. Semmoinen aito hymy. Semmoinen loisti siitä. Beautiful. Kriteeri oli myöskin se, että mä olin perhetyttö. Sitä korostettiin hyvin paljon, että kiltti perhetyttö valittiin tänä vuonna Miss Suomeksi. Että näinä päivinä se ei olisi kyllä kriteeri eikä mikään. Oi. Hyvä. Nyt mä dikkasin tästä äskeisestä. Niin mäkin. Rita oli ehkä selkeästi joukon kaikkein kokenein. Sitten mä tykkään vaihtelu. Siitä, että sun silmissä on eloa. Ne ei ole vaan semmoset. Mun mielestä kauneus on enemmänkin semmoista, mikä tulee sisältä ja siitä, miten sä kohtelet muita ihmisiä. Se ei niinkään ole sitä ulkoista. Ja totta kai sekin ulkoinenkin on osa sitä. Mutta enemmän se on se, että mitä sä annat muille ihmisille ja miten sä käyttäydyt muiden ihmisten seurassa. Niin se on mun mielestä se kaikista tärkein. Pikkasen semmoista jäykkyyttä tai silleen, että tiedostat, että ollaan kamera edessä. Niin vähän semmoista. No niin. Sulla on ainakin jalan pituutta. Wow. Ja sitä kannattaa hyödyntää ehdottomasti. Kyllä. Karolalla on tosi makea kroppa. Ja veikkaa, että kuvauksissa se tulee vielä näyttää niin kuin entistä upeammalta. Että se on varmasti tähän niin kuin kymmenikköön niin tosi vahva etu.
Äidillä oli tietysti varmasti se etu, että hän oli viimeinen. Hän oli jo nähnyt kaikkien muiden suoritukset ja kuullut kaikki rakentavat palautteet. Niin mun mielestä Heidi veti tosi makeasti. Joo. Tiedostat tosi hyvin, että milloin mä otan kuvan. Joo. Kyllä oli semmoinen idolin niin kuin tunne tavallaan siinä, että on idoli joillekin. Et kyllä sen huomasi ja hirveän paljon tuli fanipostia siihen aikaan. Kyllä sitä selvästi kaivattiin ja ne oli suosituimpia TV-lähetyksiä siihen aikaan. Ja kyllä oli valtavia väenpaljouksia sitten, kun oltiin tapahtumissa. Silloinhan ei ollut sellaista kiertuetta kuin nykyään on, missä kiertuetta ennen missä Suomi-kilpailuja. Mutta oli tapahtumia esimerkiksi suuressa huonekaluliikkeessä tai jossain autofirmassa tai tämän tyyppistä. Et ihmiset pääsi kyllä meitä tapaamaan ja kohtaamaan. Voittakaa vaihdella vähän niille näitä ja poseerausta, kun pään asentoa sitten aina välähdyksen jälkeen. Hyvä kuva jäi. Et tietysti niitä eroja oli huomattavissa. Mutta mun mielestä niin kun tasoltaan ehkä tähän astisista misseistä niin ehkä kaikkein kokeneimmat. Tässä vaiheessa, kun ollaan niin alussa, niin näkee vielä, että toisilla on tosi paljon enemmän kokemusta kuin toisilla. Niin totta kai silloin pääsee loistaa ihan erillään tuossa. Mutta mä veikkaan, että ne kokemattomammat niin saa kyllä kurottua kiinni tässä, kun kuvataan joka päivä kuitenkin. Ja se voi kääntyä itse asiassa niiden vahvuudeksi, koska niille ei välttämättä ole vielä syntynyt semmoisia maneereja, mitkä taas tässä maailmassa voi olla huonoja. Se on tosi totta. Mm. Asia se, että sulla on paino jalan päällä, kuin se, että sä kallistat taaksepäin. Et ei niinku istuta, mutta se kävely sujuukin paremmin kuin joo, se itse poseeraaminen. Joo, ei siitä ollut mitään ajua. Kilpailijat hyppäävät missibussiin ja kuukauden mittainen kiertue alkaa. Meidän peruspäivä, niin sehän alkaa tosi aikaisin aina ja loppuu aika myöhään. Mutta kyllähän me saadaan välillä niin nukkuakin sitten. Ja hyvin jaksaa koko ajan ohjelmaa, ei tule tyllysää missään vaiheessa ja päivät menee nopeasti. No niin, ihanaa missipäivää. Nyt on jo puolet päivästä pulkassa ja nyt ollaan matkalla kohti Helsingin keskustaa. Meidän yhteishenki tällä kiertueella on tosi hyvä. Kaikki tytöt on tosiaan tosi hauskoja. Me tullaan toimeen tosi hyvin toistemme kanssa ja jos kukaan tarvii ikinä mitään apua tietyissä asioissa, niin ne sit, jotka osaa, niin astuu kehiin ja auttaa sit toista. Että pidetään toisistamme tosi hyvää huolta täällä. Missikeisarinna Sunneva johdattaa kilpailijat kohti korkokenkien kopinaa. Korkokenkäkävelyn saloja valottaa kaksi alan huippuopettajaa, Marko Vainio ja Linda Ahonen. Ryhti on tosi tärkeä, hartiat taakse, vatsa sisään, keskivartalo kannatettuna. Ja sitten ne jalat ikään kuin kulkevat siellä itsestään. Älkää tehkö sitä perusvirhettä, että korkkareilla mennään päkiät edellä, vaan kanta-askeleella. Seuraavaksi tehdään sitten sellainen harjoitus, että koitetaan kävellä ikään kuin viivaa pitkin, astutaan aina toisen jalan eteen, niin silloin me saadaan sellainen kaunis painon siirto sille jalalle. Ja sitten kun me päästään tänne päätyyn, niin mä haluan, että te otatte sen missipoosan, eli jalat yhdessä painotakimmaisella jalalla ja iso hymy. Ja sitten käännytään ja matka jatkuu. Missikävely on sirompaa, että muotinäytöskävely on just sellaista, että ollaan tosi vakavana, ei hymyillä. Missikävely silleen naismaisesti ja aika silleen klassisesti. Ja joo, meinas kaatuu, joo. Siis ne on kaksi eri asiaa, se, että sulla on paino jalan päällä, kuin se, että sä kallistat taaksepäin. Ajatelkaa, että täällä menee tänä akseli ja niinhän siellä meneekin selkäranka. Ja joku vetää täältä näin ylöspäin ja suoraan ylöspäin. Näytä mulle vielä se sun poosa. Poseen tekeminen, niin se on helppoa kuin sen ossa. Että sitten
jos niinkö heti ensimmäisen kertaa kun kokeilee, niin siellä on tosi paljon semmoista miettimistä, että no mihin mä laitan jalan tässä. Mutta kun se harjoittelee, niin se tulee sitten tosi luonnosta. Et ei niinku istuta, mutta että kuitenkin, että se paino siirtyy ihan sinne. Niin... Tosi jännittynyt. Oh, sä oot tosi jännittynyt. Silloin niinku selkeä suunnitelma, että mihin hän on menossa ja mitä hän on tekemässä. Joo. Aika hyvä, mutta tohonkin voi laittaa ihan niinku 100 kiloa lisää. Mä haluan enemmän jotenkin itseluottamus siihen. Mä näen, kun se Miss Aruba menee teidän vieressä silleen suhahtaa kunnolla. Niin. Mä tukka heiluen ohi ja me ollaan täällä, anteeksi, mä kaadun. Mä en ollut koskaan aikaisemmin ollut näytösmallina, että kun mä sieltä muistaakseni Lahden Sokokselta aloitin sen kiertueen, niin kyllä siinä sitten vähän piti katsoa näitä vanhoja konkareita, että miten siellä lavalla ollaan ja miten niitä vaatteita esitellään. Ja se piti oikeastaan opetella ihan kantapään kautta. Ja tässä tapauksessa meillä on nyt oikea jalka täällä takana, eikö niin? Ja laita paino oikein, istahda vähän sinne, niin hyvä. Ja sitten kokeile kevyesti nostaa vasenta jalkaa. Mun kohdalla julkisuus olikin aika armollista, että en joutunut mitenkään riepoteltavaksi, että sillä tavalla se vuosi meni ihan hyvin. Että mua kohdeltiin julkisuudessa mielestäni ihan hyvin. Niin silloin sä saat katsoa Atlantioa, ettei olla ihan tälleen niin kuin suorassa. No, julkisuus on kova. Että sosiaalinen media on tänä päivänä myös kova, että täytyy olla hyvä itsevarmuus ja luottamus, että pystyy olemaan julkisuudessa. Niitä listauksia, kun tulee koko ajan lehtien sivuille, ainakin alussa, ekojen päivien aikana, kaikki oli, aina kun tuli hetkikin vapaa-aikaa, niin kaikki oli heti puhelimet kädessä ja katsoi, että mitä nyt on Iltalehden sivuilla, mitä on Iltasanomien sivuilla. Sitten huomasi sen, kun oli koko ajan siinä puhelimessa kiinni ja katsoi, että apua, että mitä ne nyt ajattelee musta, niin se syö sitä itsetuntoa. Siitä tuli semmoinen olo, että keskittyi liikaa siihen ja oli vaan, että apua. Niin mä huomasin sen, että paljon parempi fiilis on, kun jättää sen puhelimen kokonaan pois, ei katso yhtään, mitä muut ajattelee, keskittyy vaan siihen omaan suoritukseen ja uskoo itteensä. Että sellainen niin kuin määrätietoinen. Ja se ei aina tarkoita sitä, että vauhti olisi kovempi. Että ihan vaan se niin kuin asenne ja se liikevarmuus. Inka oli ihana luonnollinen. Oli pienet tämmöiset... Maneerit siellä. Maneerit, joo, mihin mä heti kiinnitin huomiota. Onko ne nyt prinsessa kädet vai mitään? Kun te otatte siellä päädyssä sen asennon, kun te kävelette, kuvitellaan nyt, että mä oon täällä päädyssä, niin te voitte astua sillä vasemmalla vielä eteen ja sit siirtää painon taakse. Julkisuus tuntui ehkä silloin ensimmäisenä päivänä, kun meidät julkistettiin, niin silloin se niin kun kuitenkin yllätti, vaikka siihen oli jo varautunut ja kaikki siitä sanoi, että se sitten räjähtää netti ja lehdet ihan täyteen heti. Kyllä se silti vähän yllätti, mutta nyt siihen on jo ihan tottunut ja onneksi kuitenkin aika positiivisia juttuja on kaikista vaan toistaiseksi ainakin kirjoitettu. Että. Sehän oli aivan valtava. Se oli tyrmäävä se julkisuus. Muistan ensimmäinen, mä asuin mun setäni Fjallar Järvalruona kirkkokadulla. Seuraavana aamuna jo oli vissiin rappukäytävässä, tiedän mistä tiesivät, niin haastatteluja ja muuta. Ja sitten oli joku, mä muistan, joku seuran tämmöinen kyselyleikki, jolloin mä olin aivan onnettu, että pitääkö mun nyt olla mielipidettä kaikista asioista ja osaa. Niin kuin, mä muistan, että Fjallar setä vastasi mun puolestani kaikkiin niihin kysymyksiin, kun sä olit niin kuin aika avuton kaiken sen edessä, että annappa nyt mielipiteet tosta ja tosta ja tosta. Ja se oli niin kuin, että olihan se aika, se oli ihan hirveetä. Kyllähän siihen sitten varmaan hiljalleen tottuu, mutta se alkurysäys, niin kuin eihän kukaan ihminen ole varustautunut ja varautunut tommoseen. Joo, siellä meni painonsiirrot, meni ihan oikein, mutta sitten se meni niin mahdottoman vakavaksi. Oikeastaan ehkä eniten yllätti se, että miten niin kuin kaikesta ollaan niin kiinnostuneita, että sitten ei tahdo niin kuin jäädä sitä omaa yksityisyyttä, ja sitä on vaikea pitää sitä omaa yksityisyyttä. Ja Miss Universum-vuoden aikana mä sen sit erityisen vahvasti koin, että se on hankalaa. 1, 2, 3, painon siirto ja käännös.
Ja takaisin. Monilla tytöillä oli niinku, mä tiedän, onko se käynyt jossain muotinäytöksessä tai muuta, niin opeteltu niinku esimerkiksi malliposeeraukset ja mallikäännökset. Ja nyt ne oli ihan pihalla, että kun pitää tehdä missipose ja missikäännös, mitkä on vähän erilaisia. Kyllä. Se kävely sujuukin paremmin kuin se itse poseeraaminen. Joo, ei siitä ollut mitään ajua. Missikruunun saaminen vaatii nyt paljon sellaista tsemppiä tähän kiertueelle. On tosi pitkiä päiviä ja koko ajan pitää jaksaa kuitenkin hymyillä. Ja tätä kiertuettahan nyt me mennään, lähdetään kiertelemään Suomeen. Sitten meillä on se viikko siellä Turkissa ja kaikki panostaa niin paljon, tekee parhaansa totta kai, että haluaa tehdä parhaan mahdollisen vaikutuksen. Ja kaikki on tosissaan tässä kisassa mukana. Ja luulisi, että mitä lähemmäksi finaalia tulee, niin sit se muuttuu semmoiseksi jännitykseksi enemmän. Nyt toistaiseksi on siinä, että tehdään kaikki parhaamme. Pirkko Mannola ei ollut nähnyt missiviittaansa ja kruunuaan sitten vuoden 1958. Tämä musta aika kauhtuinen näkö, niin tämä oli minusta silloinkin. Mä heti ajattelin, että onpas niukasti käytetty tätä. Ja sitten mä muistan, että mulle ei jäänyt mitään todistuskappaleita siitä, että Okke aina sanoi, että älä väitä, ei sulla ole mitään todistuskappaleita. Että edes tämä pieni tiara, joka oli silloin maailman pieni, nyt se on suurentunut. Silloin se ilmeisesti pysyy kyllä helposti päässä. Sekin otettiin muistaakseni pois. Vokaali tietysti menee eteenpäin. Kato! Ai se on hengis vielä. Miksi en antanut mulle tätä? Mulla ei ole edes sitä, tätä kun oli näin. Mä ajattelin, että me aina Teija Sopasin kanssa naurettiin, että jos olisi tallella, niin häkellyttäisi ihmisiä, ne luulee, että nyt on tullut dementtiä. Joihinkin juhliin menisi kuule kaunis iltapuku päällä ja sitten pistäisi sen nauhan näin. Hän oli Suomi-neito ja minä Miss Suomi 58. Ja olisi voinut joskus yllättää kaverit mennä johonkin bailuihin näiden kanssa. Ei, toi on aivan ihana. Joo. Onks tää ihan jo... Kato, miten hyvin istuu. Istu ihan oikeeta kokoa. Onkohan tää sen jälkeen ollut kenenkään muun päässä? On tää ihan vielä putsattu ja voi hyvänen aika, tää on liikuttava. Tämä on todella liikuttava. Tänään me heitämme teidät suden suuhun, eli te joudutte haastattelemaan. Elikkä ois tämmönen. Tuli vähän semmonen, että apua. Meillä on tyylikilpailu. Suuri missiviikonloppu lähestyy. Kaunottarien matkaa kohti finaalia voit seurata livillä perjantaina ja lauantaina. Nykypäivän missi on kansainvälinen kaunotar. Säteilevä, itsevarma. Missin tyylitaju syntyy oikeastaan ajan kanssa. Pahin moka, minkä voi tehdä. Kaatua, jos kompastuu. Ettei ole oma itsensä. Suuri missiviikonloppu huipentuu suoraan Miss Suomi 2015 finaalilähetykseen Nelosella sunnuntaina. Missi viikonlopun erikoisjaksoissa tutustutaan 10 missifinalistiin ja seurataan heidän matkaansa kohti jännittävää Miss Suomi 2015 -finaalia. Tässä jaksossa nähdään, kuinka missifinalistit selviytyvät tiukoista kilpailutilanteista. He pääsevät jännittävään radiokilpailuun, jossa heidän täytyy haastatella tunnettuja julkisuuden henkilöitä kiperistä aiheista suorassa radiolähetyksessä. Kilpailuaika on... Muoti- ja tyylikonsultti Leena Sarvi järjestää finalisteille haastavan, mutta hauskan tyylikisan, jonka jälkeen tuomarit antavat suorasanaisia ja kallisarvoisia pukeutumisvinkkejä tulevaa varten. Kaunottarien päivä alkaa radiostudioilta. Heitä vastaan on saapunut joukko radioalan rautaisia ammattilaisia, jotka ovat järjestäneet nuorten naisten yllätykseksi haastavan radiokilpailun. Kyllä, aluksi jännitti vähän, kun huomasin, että tullaan tänne Sanomatalolle. Ja... Kun nämä meidän valmentajat odotti meitä siinä aulassa, niin oli kyllä hieno fiilis. Siellä oli tosi tuttuja kasvoja, niin tuntui siltä, että nyt pääsee kokeneisiin käsiin. Hyvää huomenta.
koko kymmenikölle näytätte tosi hyvältä. Ensimmäisenä oli Sammi Kuronen siellä vastassa. Tuli semmonen, että vau. Mä edustan Radio Suomi Poppia. Sitten tässä on Ellen. Hän Moi. Edustaa Radio Aaltoa. Ja Jekku edustaa Radio Loopia. Meillä on kaiken kaikkiaan 6 radiokanavaa täällä. Aallon, Loopin ja Suomi Popin lisäksi täällä on Radio Rock, Radio Metro FM ja Groove FM. Tavoitetaan reilusti yli 2 miljoonaa suomalaista joka viikko. Teidän työ on totta kai sitten, jos teidät valituksi tulette, niin olla haastatteluissa hyvinkin paljon. Teitä haastatellaan paljon ja pääsette todennäköisesti sitten myös juontokeikkoja tekemään ja olemaan erilaisissa tapahtumissa jonkin asteisena hostina. Ja tänään me heitämme teidät suden suuhun, eli te joudutte haastattelemaan. Niin se oli kyllä semmoinen vähän shokki, että jotenkin oli ajatellut, että no mites me vastaillaan tänään ja mihin me vastataan. Tämä olikin sitten ihan päinvastainen asetelma, mutta mun mielestä oli tosi kiva, että se oli tolle. Näitä haastatteluita on kyllä tehty tässä, mutta ei päästy haastattelemaan vielä ketään. Sen lisäksi teidän pitää onnistua tekemään myyvä, kiinnostava, ehkä kenties hauska, mutta ennen kaikkea hyvä puffi. Ja se tulee toteutumaan sosiaalisen median kautta. No kyllä tämän päivän haastattelutehtävät, ne on ihan pitkän linjan toimittajillekin olisi haastavia. Aiheet ei ole sieltä ihan helpoimmasta päästä. Niin muistakaa se, että tässä ei mitata sitä, että kuinka hyvin te tiedätte siitä asiasta. Tässä mitataan ennen kaikkea sitä, että kuinka hyvin te pystytte siitä aiheesta keskustelemaan ja kaivamaan siitä kyseisestä aiheesta tietoa. Olihan siinä tietenkin vähän jännitystä, kun ei tiennyt vielä yhtä, että mitä tulee tapahtumaan. No niin, tytöt, olkaa hyvä, tulkaa tänne päin. Tervetuloa tänne somekoulutukseen, eli sosiaalista mediasta puhutaan teidän kanssa tänään ja käydään ennen tuota kiertueen alkua vähän läpi, että miten siellä kannattaa esiintyä ja mitä sinne kannattaa laittaa. Ihan tähän alkuun, niin me annetaan Ellenin kanssa teille tehtävä, että te puffaatte sen teidän haastattelun sosiaaliseen mediaan. Ja jos joku ei tiedä, mitä tarkoittaa puffata, niin eli myytte sen teidän oman juttunne. Se voi olla 15-sekkainen video tai yksi kuva. Se tulee Instagramiin. Se, että älkää tehkö mitään vakavaa. Sosiaalisessa mediassa ylipäätänsä, kun te ootte, te markkinoitte itseänne. Teidän pitää kasvattaa teidän omaa brändiä. Nyt kun te ootte hakemassa ylipäätänsä Miss Suomeksi, se on duuni. Se on duuni, jota pitää markkinoida. He tarvitsevat sosiaalista mediaa. Sieltä pitää nykyään löytyä. Se ei riitä, että sulla on mallikansio tai CV kesätöistä. 2015 vuonna niin se ei ole niinku ekstra, vaan se kuuluu jo siihen pakettiin. Et sun pitää niinku olla siellä sosiaalisessa mediassa ja etenkin tuo Instagram, mistä me tänään puhuttiin, niin se on tyttöjen käyntikortti. Niin kannattaa miettiä aika tarkkaan se sisältö, mitä jakaa siellä, että onnistutteko te myymään itsenne. No, sosiaalisen median käyttö etukäteen oli mulle aika lailla tuttua, mutta siinä tuli tosi paljon uutta. Ja sitten oli ihana, kun sai kysellä näiltä meidän valmentajilta, jossain esimerkiksi sovelluksessa oli joku tietty kohta, mitä sä et ymmärtänyt tai mitä sä et oikein osannut käyttää, niin nyt sai siihen kunnon vinkit. Tosi monella maailman tähdelläkin jopa on Instagram-tili ja miljoonia seuraajia, mutta ne kuvat on siis laadultaan tosi huonoja tai sitten ne on epäselviä tai epäskarppia, niin kiinnittäkää tämän kiertoa aikana huomiota siihen, että toi Instagram on teidän kiertueen päkkäri. Että te päästätte sen katsojan muuhunkin, kun ne näkee teistä ne kliinit ja tosi makeet poserauskuvat lehdissä ja telkkarissa, mutta se teidän persoona ja teidän oma juttu tulee sitten siellä Instagramissa. Siinä voi markkinoida muutenkin itseään. Rakastan Kyllä. tätä ja tätä, olen kiinnostunut muodista. Kyllä. Olen huippukokki, vink vink, antakaa kokkiohjelma. Niin. Sosiaalista mediaa kannattaa ehdottomasti käyttää siihen itsensä markkinointiin. Se koulutus oli tosi hyödyllinen. Sitten tuli semmoinen olo, että nyt on niin kuin valmis käyttämään sosiaalista mediaa ja kaikkia näitä palveluita, mitä siellä on. Onko teillä nyt somehallussa? Joo. Hyvä. Me heitetään teidät nyt aika tiukkaan tilanteeseen. Teidät on jaettu pieniin ryhmiin, 2-3 hengen ryhmiin. Me tullaan menemään radiostudioon ja siellä studiossa mä kerron aiheen, mistä puhutaan ja kenen kanssa. Aika haastava tehtävä. Mä luulen, että jokainen tyttö oli sillain, että ei kai tää vaan mene suorana lähetyksenä jonnekin, että joku autossa ihmettelee, että mitä siellä höpötetään. Teidän on tarkoitus tehdä 5 minuutin haastattelu. Se kuulostaa lyhyeltä ajalta, mutta se on kiusallisen pitkä 5 minuuttia, jos teiltä ei tule mitään sanaa suusta. Jännitti se, että jos siellä on joku henkilö, jota en vaikka tunnista ollenkaan, tai on tosi vaikea aihe, mistä pitäisi kysellä. Ja ensimmäiseen ryhmään
mä haluan pyytää mukaani Heidin ja Karolan. Silloin kun Sami oli vielä tässä huoneessa ja oltiin kaikki työt tässä ja antoi tämän tehtävän, niin ei vielä jännittänyt. Heti kun astui ovesta ulos ja tiesi, että nyt joutuu tosi hommiin, niin silloin alkoi jännittää. Tästä se Loopin lähetys tulee ja nyt te olette siinä niinku pilotin paikalla, eli juontaja istuu sillä puolen pöytää ja kohta tähän mun paikalle tulee teidän tämän päivän vieras. Mutta älkää jännittäkö sitä, ja vaan ottakaa tämä enemmänkin semmoisena heittäytymisenä ja haasteena, että yrittäkää nauttia tästä tilanteesta. Täältä kirjekuoresta löytyy haastateltavan nimi ja aihe, mistä tuutte hänen kanssaan keskustelemaan. Oli melkoinen shokki, mutta hyvä sellainen. Mitäs siellä lukee? Rita Tainola, seurapiiritoimittaja. Ja sitten aihe on uuden hallituksen voimin lamasta nousuun. Tosiaan aihe oli aika tiukka. Onko Rita Tainola teille tuttu nimi? Tavallaan mä luulen, että mä oon kuullut, mutta en yhdistä kyllä kasvoja ihan. No hän on pitkän linjan seurapiiritoimittaja, haastatellut varmaan kaikki Suomen mielenkiintoisimmat ihmiset, hyvin monia kansainvälisiä tähtiä, tehnyt sitä työtä pitkään. Pikkasen Sami meitsiin briefas. Onneksi antoi pari pientä vinkkiä, että mitä voisi hyödyntää. Kannattaa ehkä lähteä tuossa miettimään just siltä kantilta, että hän kuitenkin tuntee paljon ihmisiä. Että Kyllä. Jännitti siinä tilanteessa se, että tuleeko hyviä kysymyksiä ja hyvä keskustelu. Tämä ei olekaan näin. Niin ihan. Tai mulla alkaa siis oikeasti suomen kieli vähän tökkiä. Mikä on mielestäsi? Ei voi oikeasti näin tyhjää lyödä. Aika on ehkä se pari minuuttia miettiä, että mistä kulmasta lähdetään tätä asiaa purkamaan, ja sitten onkin jo rekki päällä. Et kyllä se on todella tiukka ja haastava tehtävä. Vanha saa sydänkohtauksen joka kerta, kun se tulee. Elikkä olisi tämmönen. Vittu, elikkä on mitään. Tuli vähän semmonen, että apua. Sami Kuronen, Ellen Jokikunnas ja Jekku Värilund ovat paljastaneet missifinalisteille radiokilpailutehtävän ja jakaneet tytöt neljään eri joukkueeseen. Heidän tulee ryhmä kerrallaan haastatella yllätysvieraiksi tulevia julkisuuden henkilöitä. Kilpailuun kuuluu myös haastattelun puffaaminen sosiaalisessa mediassa, jota ei saa unohtaa. Rita, moi. Hienoa, että nousit ylös kotikasvatus kohdallaan. Nainen nousee aina naiselle ylös. Rita vaikuttaa tämmöiseltä tosi jämptiltä naiselta, niin ajattelin, että tosi mielenkiintoista haastatella häntä. Rita Tainola tosiaan täällä meillä vieraana, ja ihan alkuun, että minkälaisia vaaleja odotat? No, mielenkiintoisia, mutta hyvä kysymys. Niin on, tosi hyvä kysymys. Tuomarit tarkkailevat ruudun kautta livenä haastattelun etenemistä ja missifinalistien suoriutumista haastattelukilpailussa. Mitäs te sitten haluaisitte nostaa tämän lamasta tämän maan? Nyt tuli paha. Mitäs te haluaisitte panna panokseksi tähän? Muuta kuin kauneutenne. Rita Tainola, niin kuin hyvin tiedetään, on aika teräväsanainen nainen. Sanoo asiat juuri niin kuin ajattelee, ja se oli tässä haastattelussakin aistettavina. Rita välillä otti ohjat käteen, eli vei tota hommaa. No mitäs mieltä, vaikka teidän piti haastatella mua, mutta mitäs mieltä tästä, että jos ihmiset haluaa perintöveron takia muuttaa ulkomaille, niin nyt pannaan sellainen lätkästä, halutaan lätkästä sellainen vero. Että haastateltavat jäi vähän niin kuin alakynteen, mutta sitten kuitenkin sieltä aina pikkuhiljaa pulpahdettiin takaisin sinne pintaan. Mitä sä toivoisit Suomen tulevaisuudessa? No niin, hyvä. Siis hyvä elintasoa, mikä meillä on ollut, ja me näytetään sen, miksi meitä aikoinaan kutsuttiin Euroopan Japaniksi. Sama just kun mä olin itse pieni, niin kyllä mä muistan, että se oli ylpeyden aihe. Se on hyvä, että tuo omia tarinoita, koska sillä monesti saa haastateltavan rentoutua. Oli aika helppo haastateltava. Se meni tosi silkin pehmeästi läpi loppuun asti. Kiitos tosi paljon, Rita Tainola. Kiitos. Kiitos teille, ja kiva, että teillä on mielipiteitä. Hienoa. Hyvin meni. Tuossa oli 5 minuuttia aikaa, etteihän tuossa niinku selkeästi ei jäätynyt missään kohtaa, ettei ei tullut hiljaisia hetkiä. Miten se some? Ei ainakaan tässä vaiheessa ole vielä. Puhelin näkyy tuossa penkillä. Käyköhän siinä klassinen, kun on hyvä vieras studiossa, että unohtuu ottaa se kuva tai se somejuttu no, joskus. Vieras on nyt lähtenyt joka tapauksessa jo. Saatiin hyvä keskustelu, mun mielestä käytiin. Ja ei mennyt liian poliittiseksi onneksi kuitenkaan, ettei tarvinnut. Ja promottiin vähän Suomea ja Nokiaa. Niinpä. No niin, seuraavat rohkeat tulille. Anna ja Monika, mä haluaisin ottaa teidät tuonne radioaallon studioon. Mä kerron siellä sitten tarkemmin, että ketä haastattelette ja mistä aiheesta. Mä oikeastaan enemmän ootin innolla, että kuka sieltä tulee haastateltavaksi.
Meille tulee vieraaksi Elina Tanskanen, seksuaaliterapeutti. Ja puhutaan seksuaalisesta itsetuntemuksesta. Niin alettiin yhdessä suunnitella, molemmilla tuli hyviä ideoita. Ja sitten kun päästiin ääneen, niin molemmat toi niitä omia pointtejaan esille. Elina Tanskanen, seksuaaliterapeutti, on täällä meillä tänään vieraana. Niin kertoisit sä ihan ensimmäiseksi meille, että minkälainen on sun tavallinen työpäivä? Mun päivät on tosi vaihtelevia. Eli välillä mulla on yksilöitä, on pareja. Sit mä pidän jonkin verran ryhmiä. Mua jännitti vähemmän se, että mä itse haastattelin, kuin se, että mä olisin ollut haastateltavana. Mitä tää seksuaalinen itsetuntemus, mitä se tarkoittaa? Puhutaan sanasta seksuaalinen, niin monesti sitten heti ajatukset menee sinne makkarin puolelle. Ja se ei suinkaan tarkoita sitä, että me ollaan kaikki koko ajan seksuaalisia olentoja. Jokainen saa määrittää sen sitten itse, mitä se hänelle tarkoittaa. Sekoittaako ihmiset sit usein seksin ja seksuaalisuuden? Se sulosointi tyttöjen välissä, että ihan kuin olisi pidempäänkin tehnyt yhdessä töitä. Et tosi hyvä dynamiikka ja sellainen rytmitys. Anna ja Monika tarttu aiheeseen ammattitoimittajamaisesti. Minkälainen sun mielestä on niin kuin hyvä seksuaalinen itsetunto? Se tarkoittaa sitä, että arvostaa itseään, tietää mistä tykkää, siellä makkarissa myöskin tietää mistä ei tykkää. Seksuaalisuus aiheena ei mun mielestä kyllä ole haastava. Että voi olla kyllä selitys se, että on sairaanhoitaja, että se on kaikki tämmöiset ihmisläheiset asiat ja tämmöiset niin kuin on luontevia. Ne on sisäistänyt tuon aiheen aika hyvin lyhyessä ajassa, että ne tietää, mistä ne puhuu. Kyllä. Aika täydellinen paketti. Niin oli haastattelu päätty vielä punchlineen. Eli olisiko tiivistettynä lause, että mikä on mun juttu? Joo. Tutkiskele itseäsi. Itse teki otsikon tälle jutulle vielä tuossa noin. Siis tää oli täydellinen haastattelu. Kyllä. Se sometusosio meillä jäi vähän viime tinkaan. Hei, kaikki seksuaalisesti epävarmat ihmiset. Tässä sulle asiantuntija kommentti. Itse ihan rauhassa omaa juttua. Sami vie kolmannen ryhmän haastattelukilpailuun Radio Rockin tiloihin ja paljastaa Ritalle, Saaralle ja Iinalle, että haastattelun aihe on naisten oikeuksien historia. Haastateltavaksi saapuu Radio Rockin oma juontaja Jone Nikula. Jone Nikula on hahmona jo niin pelottava, että mä veikkaan, että siinä kun Jone pöytään tulee ja siinä muutaman avaussanan sanoo, niin siinä saattaa herkemmältä lorahtaa pissahousuun. Sanotaan ihan vaan siis sen takia, että kun te kuitenkin päädytte juontamaan jotain, niin vanha saa sydänkohtauksen joka kerta, kun se tulee. Elikkä olisi tämmönen. Vittu, elikkä on mitään. Tuli vähän semmoinen, että apua, että miten tää tulee menemään. Mikä sun mielestä on perusta sille, että naisille on alun perin tullut eri oikeudet kuin miehille? Se on varmaan ollut ihan perusjako, työjakohomma, jossa on niin kuin jossain vaiheessa vaan ajateltu, että se vahvin päättää. Mä annan heille mielenkiintoisen porkkana, että tulee hirveästi lisäpisteitä, jos ne saa Jone hiljaiseksi. Katsotaan, onnistuuko ne siinä. Jos jäänmurtajan hinta kansainvälisillä markkinoilla on X, niin silloin työntekijät voi ajatella, että heidän osuutensa sitä X:stä on joku osa sitä niin kuin arvoa. Mutta sitten taas, kun mennään keskussairaalaan, niin sehän on koko operaatio persne. Me tultiin jäänmurtajasta keskussairaalaan ja tytöt on ihan paniikissa. Mikä kysymys oli seuraavaksi? Yritti miettiä myös just näitä videoa ja päivityksiä ja vähän sitä, että kuka tosiaan seuraavana kysyy kysymyksen. Kyllä, näinhän se varmasti on. Olisitko itse valmis osoittamaan mieltä naisten oikeuksien puolesta? Ihan varmasti. Et. Niin ei ehkä ihan niin pystynyt keskittyä siihen niin kuin Jonen vastaukseen. Kuluneen melkein 45 vuoden kuluessa olen laittanut tukkaani vähemmän kuin kukaan teistä kuluneen kuukaudena.